Hyvät tulevat ylioppilaat, arvoisat riemuylioppilaat ja muut juhlavieraat, hyvät opettajat ja opiskelijat. Lämpimästi tervetuloa Kotkan Lyseon ylioppilasjuhlaan, jonka järjestämme ensimmäistä kertaa täällä Uuden Karhealla Satama-areenalla. Ser. Kalliomaa Oliver. Kantola Aaron. Nankar. Kain Tsao. Kojo Jimi. Lyseon lukion valtuuttamana rehtorin ominaisuudessa julistan teidät riemuylioppilaiksi. Tästä merkiksi pyydän, että laitatte päähänne ylioppilaslaki. Sitten voidaan hetkeksi istuutua, jonka jälkeen lauletaan yhdessä seisten. Biskupit, istukaa nyt ensin alas vaan, Gaudeamus igitur. Juvenes,
kaikista tärkeimpänä uskaltaa yrittää uudestaan. Koulutus on yksi meidän suurimmista etuoikeuksista ja se avaa ihan valtavan paljon ovia elämään. Mutta opinnot tai myöhemmin työ ei ole koko elämä.